Tänään ratkotaan myyttiä kunnanvaltuustotyöskentelyn vaativasta ajasta. Myyttiä purkamassa kanssani on Vasemmistoliiton kuntapolitiikan ja järjestötoiminnan asiantuntija Antti Saarelainen. Hän on itsekin kaupunginvaltuutettu Joensuussa. Tervetuloa mukaan. Antti Saarelainen, ehdokashankinnassa, kun kuntavalit taas lähestyi, niin olen törmännyt siihen, että moni mahdollinen ehdokas sanoi, että ei aika riitä kuntavaltuustotöihin. Viekö valtuustotyö paljon aikaa? No se on varmaan omasta kunnianhimosta ja siitä, että miten haluaa siihen niin kuin panostaa, mutta minun mielestä ei. Että siihen, että ottaa oma aika siihen, että valmistautuu kokouksiin ja on yhteydessä omaan valtuustoryhmään sen muuhun, niin ei se minun mielestä liikaa vie. Mites pitkiä ne valtuuston kokoukset on? No se riippuu, että miten pitkään valtuutetut haluaa jutella siellä. Että kyllähän ne semmoinen 3 tuntia on tainnut olla keskimäärin. Se valtuusto itsessään, niin kuin se valtuustotyö, se ei vie paljon aikaa, mutta sitten se taustalla tapahtuu. Joo, ainakin omalla kohdalla. No me yleensä luen sen listan ja sitten me itse tykkään toimia niin kuin ryhmässä, eli mä käyn niin kuin valtuustoryhmän oman ryhmän kanssa keskustelua. Että meillä menee semmoinen 2 tuntia useimmiten siltä valtuustokokousta edeltävällä viikolla. Ja sitten jos puheenvuoroa aion pitää, niin sitten siihen valmistaudun kyllä enemmänkin. Miksi sitä asioita pitää niin paljon pohtia? No aika usein ne pitää valmistella hyvin. Että ei haluta niin kuin hätäisiä päätöksiä tehdä. Nythän niin kuin esimerkiksi tuolla Eno-uimaharjusuunnilla, kun on tehty koulupäätöksiä, niin siellä on niin kuin, minun mielestä hyvä, että siellä on tosi aktiivisia kuntalaisia, että sieltä sitten kyllä soitellaan. Ja aikanaan olisinkohan 6 tuntiakin viikonlopussa saattanut kuunnella niitä puheluita ja jutella. Mutta eikö se ole aika paljon, että niiden kokousten ulkopuolisista viikonloppuisinkin niin 6 tuntiakin juttelet ihmisten kanssa? Eikö se ole paljon? No onhan se, mutta se on tärkeä asia niille ihmisille, että heitä kuunnellaan ja heidän kanssa keskustellaan. Että se tavallaan merkityksellisyys tulee siitä, että tehdään yhdessä asioita kaikkien meidän hyväksi. Korostan sitä, että siihen panostetaan sen verran kuin mitä omaa aikaa on niin kuin laittaa. Että ei tarvitse hävetä sitä, että jos on vaikka kiirettä töissä tai elämässä muuten, niin sen verran kuin mitä pystyy panostamaan, niin se kyllä riittää. Miten sä sanoisit nyt halukkaalle, joku pohtii ehdokkuuttaan, että se sanoo, että Ei aika riitä. Miten sä semmoiselle ihmiselle sanot? No mä korostan sitä tavalla, että sitä ei tehdä yksin, vaan siinä niin kuin tehdään sitä siinä valtuustoryhmässä ja siellä lautakunnassakin on. Ja valtuussa on eri alojen asiantuntijoita. Että sitten niin kuin hyväksi käyttää sitä, että jos itse ei tiedä ja ei ole aikaa perehtyä niin paljon, niin sitten soittaa vaan ja kysyy, että hei, sinä tiedät tästä asiasta enemmän. Se valtuustotyö ei ole kuitenkaan mitään niin kuin rakettitiedettä. Ja siihen kannattaa panostaa sen verran, kun pystyy siinä tilanteessa. Kiitokset Antti Saarelainen siitä, että sinulla valtuutettuna oli aikaa tulla tänne. Sitä näyttää riittävän tärkeisiin asioihin. Voidaan todeta, että myytti on murrettu. Joo, kiitos.